700-sarjan Volvon noppeusmittari sähköinen napastui irti mittaristosta. Eli kaikki ristipäät, kun irrottelee siitä, niin se irtovaa tuo noppeusmittari siitä. Mittariston tai noppeusmittarin pohjan piirilevyssä on kolme johtopaikkaa, ruuvi, kiinnitteisiä. Tökkäsin niihin johot. Eli siellä lukee plussa, miinus ja P. P on varmaan se pulssi. Plussa akun plussaan, miinus akun miinukseen, pulssi P:stä peräanturille menevään johto ja toinen peräanturin johto akun miinukseen. Sitten miettiä, millä sitä pyörittää, että näkee, pelaako tämä härdelli. Siinä olisi porakone. Onhan mulla moottorisaha. No, pitääkö tyhjäkään siitä on vielä? Toimii se. Ei vaan pysty pitämään niin lähellä järkevästi.